Jaha, terve taas. Jälleen vuorossa ohjelmasarja Romuista rakkaudella. Raunioiden aarteita, eli nyt on sitten vuorossa paskataliikko. Nimittäin takakuormaimen paskataliikko. Mä nyt ei 70-luvulla tuli tuo takakuormain, niin tämä nyt on sen aikainen. Tämä nyt on siinä mielessä romu, että tämä jos iskee tuohon kuormaimen perään, niin tämä kyllä toimii vielä. Ja tässä, eli tämä on normettuon takakuormamme paskakaa. Paskatta liikko. Ja on tuommoinen lenkki on kun tossahan ei normetin tai onhan niitä semmoisiakin normetin kuormaimia, takakuormaimia, jossa on se hydraulinen kauhan käyttö, mutta tässä meidän ei tuossa ole, vaan se on mekaaninen kippi. Sen takia siinä on tuommoinen korvallinen. Ja siitä se lukitus aukastaan, niin se lähtee sitten. Tällaista on ajettu paljon paskoa, mutta naapurin paskat ja omat ja lehmän nimittäin. Tämä on ollut paljon, tämä oli takavetoraktorissa, hyvä on tuo takakuorma. Tällä on kuormattu kyllä paljon. Piikit on vientynä tästä sivupiikit on lähtenä pois. Ja vailla aikoinaan paljon 1290 kuormasin tuolla. Mikä taavetti on, mikä nyt on mulla toinen, tuo vanahempi, niin tällä on kuormattu paljon paskoa. Ja tämä on hyvä, se sai kuitenkin peräkärrin suopi sitten ja pystyy kippoamaan, vaikka tuo tämä takakuormain on. Niin tämä on siinä mielessä ihan kätevä. Ei hirveän vanha romu ja siinä mielessä toimiva, mutta vähän tälle nyt on käyttö. Käyttöä nykyään. Mutta semmonen romu oli se. Romu on se tälläkin. Asiassa hoitaa vaan romua.